om jag svarar, du ropar ju på andra kanalen, ska någon svara? Där vi kan syn också dra väl. Ja, jag ser den. Ja, där är flera båtar rakt utanför också. Men att jag hoppas när de lovar komma undersöka åtminstone, för jag tycker att det där Kassun är okej med att de kommer in till våra stränder och tar våra mörkta. Det tycker jag känns.
Helsingin vesillä kalastaa toistakymmentä silakkatroolaria. Mattania on yksi niistä. Ensimmäinen omistajayhtiö osti aluksen Hollannista vuonna 1972 ja kunnosti sen vastaamaan uusia vaatimuksia. Yhtiö teki vararikon joulukuussa 1977. Huono silakkakausi teki lopun velkojen rasittamasta yrityksestä. Nyt työtä jatkavat uudet miehet. Laatikko laatikolta nousee silakka Suomenlahden syvyyksistä. 80 miljoonaa kiloa vuodessa. 80 miljoonaa kiloa silakkaa ravintoloihin, työpaikkaruokaloihin, kotien ruokapöytiin ja minkkitarhoihin. 80 miljoonaa kiloa. Puolet ihmisille, puolet minkeille. Minkkikalata heittää noin, ei tuolla. Silakan tie Suomenlahdesta ruokapöytiin kulkee monen käden kautta. Troolarit kalastavat yleensä jollekin tietylle tukkuliikkeelle. Tukkuliike hakee kalat satamasta ja tuo tyhjät laatikot tilalle. Tukkumyyjältä kalat kuljetetaan savustamoihin ja vähittäismyyjille. Noin puolet Suomen silakkasaaliista kalastetaan troolareilla. Niiden määrä on viime aikoina lisääntynyt huimasti. Vuonna 1952 niitä oli 1 ja tänään jo yli 150. Kilpailu silakkamarkkinoista on kovaa, eivätkä vanhat kalastajat suhtaudu uusiin yrittäjiin kovinkaan suopeasti. Taloudellisten alkuvaikeuksien myötä on Mattanian miehistö alituiseen vaihtunut. Ensimmäisen vararikon jälkeen vaihtui myös aluksen kippari. Kipparin ohella on tämän kokoisessa troolarissa yleensä 2 miestä. 26-vuotias Keijo Virtanen on ollut aluksella kauimmin, melkein 3 vuotta. Hän on lähtöisin raumalaisesta kalastajaperheestä. Millaista nyt paremmin kertoo mun isä ja kaikki veljekset on kalastajia. Se niin kuin veri vetä siihen hommaan ja siimakalastuksessa mä aloitin ihan silakkaverkolla ja sitten lohiverkkopaatteihin ja trollareihin mä menin 67 silloin. Tai 17 ikäinen mä olin silloin ja niissä mä oon ollut sitten pyörinyt ja ei muutakaan hommaa. Kyllä mä välillä tuolla tehtaassakin olin hommissa, mutta ei se samaa mitä tää on se oma vapaus ja siellä on se oma metelis ja ettei se sovi ainakaan mulle ja tää on vapaa homma ja mä tykkään tästä hommasta nekin jo. Joskus troolia vedetään päivällä, joskus yöllä. Kaikki riippuu silakan liikkeestä. Troolin nosto- ja laskuvaiheissa on usein vaikeuksia. Merenkäynti on joko liian kovaa tai sitten on liian tyyntä. Tyynellä trooli ei vetäydy oikeaan muotoonsa, vaan tahtoo kasaantua aluksen alle. Mutta aina on yritettävä. Miehistö on prosenttipalkalla ja maksaa osansa aluksen polttoainekuluista. Turhia matkoja ei kukaan halua tehdä.
Päivällä silakkaparvet laskeutuvat valon mukana lähelle pohjaa. Troolin kulku pyritään säätämään silakkaparvien uintikorkeuden mukaan. Trooli on kuin suuri haavi, jota hinataan aluksen perässä pitkien vaijereiden päässä. Kun troolia vedetään pohjassa, on pohjan muotoa tarkoin seurattava. On ajettava tasaista savea pitkin, ettei trooli repeytyisi pohjan epätasaisuuksiin. Tässä tarvitaan kokemusta ja onnea. Odotusta. 3 tuntia yksitoikkoiselta vaikuttavaa vetämistä. Jatkuvaa jännitystä ja epätietoisuutta. Onko kalaa? Onko trooli pysynyt ehjänä? Mikä panee miehen sijoittamaan kaiken omaisuutensa näin epävarmaan yritykseen? On se joskus vähän hankalakin tää homma. Tekis mieli, ettei viitti enää, mutta ei kyllä se veri vetää takaisin aina. Tänäänkin oli liian tyyni ilma ja se meni vähän kasaan. Mutta eihän se mitään voi. Joskus tulee paremmin, joskus tulee huonommin, joskus on epäonne ja joskus ei taas. Ja ei nyt mitään epävahinko tullut se. Ei tullut kaloja, kyllä toi trooli nyt siinä muutama tunti parsi, niin se on kunnossa taas ja yrittää sitten taas seuraava kerran paremman tuurikas. Se kipparista on paljon kiinni, kyllä sekin homma. Ja sitten se on taas tuuristakin väliin se on kiinni. Ja et osaa mennä taas semmoiselle vetopaikalle, missä kala on. Et se on taas tietysti moni tietää sen, kun sitä vuosikausin seuraa aina samassa paikoissa kun täällä vetää, niin tietää aina millä tuulille ja millä ilmoilla, niin missä päin kalaa ja mihin aika vuodesta missä vetopaikoilla se on. Niin et ne osaa mennä sinne sitten ihan valmiiksi jo ja vetää siellä. Ne tietää, että siellä on kalaa, ne menee ja vetää. Ja kyllähän se kipparista on paljon kiinni. Vaikeudet kasaantuvat. Kalliit työvälineet rikkoutuvat. Kalaa ei ole. Mutta ainainen toive suuresta saaliista pitää miesten kiinnostuksen yllä. Ja joskus käykin niin, että silakassa saa uida kuin roopeankka rahassa, vaikka liukasta on tämäkin raha. En mä tiedä, ei tuo kalan hinta ei ainakaan ole kehittynyt yhtään. Se on ollut niin kauan kuin mä muistan, niin se on ihan samana pysynyt. Ja kaikki troolit ja nuo niin kalliimmaksi, ne aina joka vuosi vuodelta nousee. No, tämä trooli, mikä meillä on nyt tuossa päällä, niin se on pelkkä trooli 10 600 markkaa. Ja sitten siihen tulee kaikki trooput ja pallot ja kaikki tämmöiset vehkeet, kun siihen ostaa, niin kyllä se aika paljon rahaa kiinni on, mitä tuolla perässä laahataan. Niin kauan kuin Helsingillä ei ole kunnollista kalasatamaa, on troolit paikattava laiturilla, säässä kuin säässä. Kalasatama on kyllä olemassa, mutta se sijaitsee Kulosaaren sillan takana
ja silta on liian matala nykyaikaisille troolareille. Tarvitaan satama, jossa on kaikki palvelut. Jääkone, jäädyttämö, tukkumyynti ja lämpimät huolto- ja säilytystilat. Sanotaan, että yksi mies troolarissa antaa työtä 7 miehelle maissa. Taas kuuntelen, kun jostakin kaukaa, kuin kaihoten, sävel hiljainen helkähtää, kun yksin oon. Mä pitkin illoin öin, silloin kerralla laulun tuon mä luokses ikävöin. Sen tuuli toi, se kutsuen soi, valmistan sua, en löytää mä voi, taas kuuntelen yön säveltä hiljaa, se unelmain maahan täältä kauas johdattaa. Harvoin peri, ettei niitä tämän päivän kalastusta tarvitse. Ei joo, mutta jos tulee joskus semmonen aika vielä, ettei saa kalastaa enää kuuleko 25 millillä bussilla. Troolikalastuskausi alkaa yleensä elokuussa ja loppuu toukokuun alussa. Talvella kalastetaan niin kauan kuin jäätilanne sallii. Kun trooli on täynnä jäätä silakan sijasta, on lähdettävä avoimille vesille Hankoon tai Ahvenanmaalle. Ennen mä tätä hommaa tein, jos maissakin jossain ehkä vois, tai tietenkin mä en, kun mä oon mitä lukenut oikein tollain. Mä tienas pari, mut kyllä mä tässä hommassa ainakin oli sitten, mä sinne maihin kyllä jäis hommiin. Ei oo mitään kellokorttisysteemiä, ei oo minkäännäköistä mitään rajoituksia missä, mitä teet ja milloin teet. Kaikki tehdään silloin, kun yleensä se rytmin mukaan mikä tässä kalastuksessa on silloin tehdään, kun on kiireitä ja kala on, niin silloin tehdään paljon ja sitten taas vapaa-aika joskus enemmän, niin kuin myrskyt kovat ja talvel jäät ja tommoset ja saa tehdä niin kuin sitä tahti kun itse haluaa mieluummin vähän ripeä tahtiin. Kai se on sitten tää merielämä ainakin, en mä tiedä. Se on tää ruumillinen työ jotenkin, mä tiedän se kiehtoo siinä jotenkin. Ja onhan se tietysti kun näkee noita silakoja joka päivä, niin mukavaa niitäkin katsella ja kalo yleensä. Koska kyllä kun luulen kalastajaksi syntynyt, niin ei sitä muutakaan osaa tehdä. Mä oon ollut tässä Paatissa nyt 2,5 vuotta ja täällä mä oon asunut. Mä kotona käyn 3-4 kertaa vuodessa käyn kotona. Se
kaveripiiri, mitä siellä joskus on, ne on mennyt kaikki naimisiin ja muuttanut asumaan jonnekin toisiin paikkakunnille. Niitä on paljon täällä. Ne on nämä kalastajat, mitä täällä on, niin nehän on nyt nykyään. Tämä on ollut tämä aika niin hyviä kavereita mulle. Ja täällä mä oon mieluummin kuin missään muualla. Tai ihan sama se on, jos on Reposaaressa. Missä yleensä on troolari ja troolariporukka, niin se niiden porukassa viihtyy. Tytöt tulee jo 5 aamun laivaan ja kovaa touhua tähtelona. Mä tulin tänä aamuna vaan 6 aikaa vasta. Ei paljon. Tää on ropuliverit. No perjantain kun tää kameran tonne alas. En mä tuu kovasti lauantaina. Mitäs jos sä löydät vaimoni? Joo, no se muuttaa sitten asia taas. Sillä lailla, että sitten olisi pakko alkaa katsoa jotain Piti on 4 aikaa. asunto itselle jostain. Ja se siinä on just, että mä oon se enempää ajatellut sitä asiaa kun poikamiehenä mukava olla ainakin näissä hommissa. Ja Mitäs sä teet kesällä? kyllä se kesäloma, kun vähän pistää säästöä, niin kesäloma voi pitää ja ei muuten yleensä sit paljon säästöjä jääkään. Aiot sä lähteä johonkin? Suunnittelin, jos lähtis tuonne Lappiin, mutta saa nähdä, jos kerki. Ja kun jos pitäisi olla oma auto oikeastaan, tai sitten joku kaveri kanssa menisi. No se oli kerran siellä pari vuotta takaperin. Ja se on hieno paikka. Sinne vaan vähän samoilemaan. Kalastajat haluavat, että kalastuselinkeino kannattaisi itse itsensä. Silakan hintatuen sijaan he vaativat kotimaisen kalanjalostusteollisuuden laajentamista. Ihmiset ei osta silakkaa, ei ne osta. Mä tiedän mikä siihen vaikuttaa. Moni pelkää jotenkin sitä silakan perkaushommaa ja tuolla. Ja ei se ainakaan mun mielestä ei ole kallista yhtään silakkakilo. Jos se nyt on tuolla torilla joskus 5 markkaa, niin tuo 5 markkaa ei saa paljon ei mitään lihaa eikä minkä näköistä tavaraa tuolla kaupasta. Niillä on jonkunnäköisiä ennakkoluuloja vähän jollakin ihmisillä. Kaikille. Tietysti moni syö paljonkin kalaa ja mielellä ja maksaa mielellä. Ihmetteleekin, että kuinka on niin halpaa. Sehän on ihan selvää, että se meidän elämähän on siitä just kiinni. Paljon ihmiset käyttää kalaa ravinnoksi.